tervehdys ja pantsaa. Tänään Laakasen Naattan tiimin haastattelun ovat saapuneet KuPSin ex-valmentajat Aarepä Miettinen ja Rainer Jumppan. Ja toivoisin, että kertoisitte hieman itsestänne, eli avaatte Laakasen Naatan katsojille ja kuulijoille, että ketä herroja on haastateltu tänään. Eli vaikka ajatellaan vaikka Rainer Jumppanista. No joo, Rainer Jumppan, eläkkeellä oleva liikunnanopettaja tällä hetkellä. Ja vähän kiertolainen, muuttanut Kuopioon 72. Ja siitä lähtien nyt asunut sitten täällä. Semmosta. Kyllä. Jalkapallon pari olet jossain vaiheessa tullut? No jalkapallon pariin ihan pienestä lähtien tietysti kotipaikkakunnalla ja Sepsissä ja sieltä sitten Mikkelin kautta tänne Kuopioon. Ja KuPSin junnari hommiin ensimmäisen kerran 80 D-junnarissa. Kyllä, 80-luvun alkupuolta. Ei 80-luvun ryhmää, vaan mihinkä? Sä olet 80 junnareissa. 80 D-junnareita. Kyllä. Pari vuotta sitten siitä eteenpäin C-junnareita. Okei. Okay. Ja välillä olin sitten KuPSin junioripäällikkönä ja valmennuspäällikkönä. Ja siitä sitten 85 Aari Miettisen kakkosena A-junnareissa ja edelleen 86 sama juttu ja sitten 87 ja 88 itsenäisesti A-junnareita. Kyllä, kyllä. Kiitoksia oikein paljon. Entäs sitten Aare, Ape Miettinen, niin voitko kertoa hieman itsesi valmentajana ja pelaajataustaa mahdollisesti? No, Ape nimellä tietysti tunnetaan ja tällä hetkellä vielä työelämässä liikuntapaikkojen hoitaja ja yli 30 vuotta ja Kuopion kaupungilla on sitä työtä tehnyt. Ja 60-luvun lopulla pelaaja Appula joukkueeseen Kettuihin ja sieltä sitten kaikki juniori-ikäluokat läpi. 75 A-juniorissa Suomesta suoritettiin ja siihen minun pelaajaura sitten loppu. Tuntui siltä, että minun kai eritä sen pitemmälle sitten pelaajina ja siirryin sitten 76 valmennuspuolelle ja 77 jo ensimmäinen oma joukkue sitten ja sitä näin kaikki ikäluokat A-asti ja sitten vielä 87 niin kuin 10 kierrosta sitten silloista mestaruussarjan edusjoukkuetta sitten ne käytiin vielä kaivamassa sieltä kuiville syksyn aikana ja sitten tietysti tämä työ on sitten ruvennut olemaan semmoista, että se pakko oli sitä valmentajaurasta ruveta luopumaan, jos leivä halusi sinne kotiin hommata muille. Kyllä, aivan totta. Eli 70-luvun puolessa välissä aloittelit ja muistatko joo vielä ryhmää? Tietysti muistat hyvinkin kirkkaasti. Mutta D-junioreita ne oli ne eka joukkueet siellä ja 77 on ensimmäinen niin kuin semmoinen menestys sillä joukkueella. Silloin voitettiin esimerkiksi Norway Cup, joka on yksi maailman suurimpia juniori-turnauksia ja siitä on ensi vuonna 40 vuotta ja se on edelleen ainut voitto Suomeen, mikä sieltä on tullut. Ja mitaleita on tullut aika paljonkin kyllä. Kultaa 81 P:ssä, 80 P-juniorit Helsinki Cupin voitto ja 85 hävittiin OJK:lle A-junioreita SM-kullasta Uusinnassa ja 86 sitten voitettiin se kulta sitten itselle. Kyllä. No niitä tullut ja mukavia muistoja erittäin paljon. Paljonko sitä valmennusuraa siinä vaiheessa oli jo tullut? No, oli sitä yli 10 vuotta jo siinä okay sitten jo. Sitä tuli kaikki. Ja kyllä sitten vielä kävin 90-luvulla tuossa Kingsia yhden kauden sitten, mutta se oli ihan kalaa, kun se työ oli sitten kuitenkin niin paljon ääritteet. Niinpä. Eli Rainer avasi vähän äskettäin tuosta, että teille se yhteinen side on löytynyt siinä 85 vuonna, oliko näin? 85. Joo, kyllä. Kyllä. Ja, ja siihen aikaan oli Jari Koistinen ilmeisesti kans pelaamassa. Eli Jari liittyy tähän haastatteluun kans mukaan. Eli olet ollut aikoinaan silloin
Rainer Jungmannin ja Ape Mietsen niin valmennuksessa. Joo, kyllä oli ja mukavaa touhua oli, vaativia valmentajia ja mutta toisaalta niin kuin hyvin antoisia valmentajia. Kyllä. Rainer, vähän kerrotkin tuossa, että tein yhteinen taival alaku siinä 2 vuoden puolessa välissä ja kumpikin sitä oli ykköskoutsi tavallaan? Ape oli ykkösen. Joo. Kyllä. Ja oliko tätä ketään muita valmennustiimissä siihen aikaan? Jopsa Nyssen oli joukkojohtajana. Joo. Joka myös toimi jossain vaiheessa sitten KuPSin joukkojohtajana. Edusjoukkojohtajana. Kyllä. Oliko muita ihmisiä semmoisia, mitä haluaisi nostaa esille tai tuo? Pappa Ruotsalainen oli huoltohommissa. Pappa Ruotsalainen, eli Jari Ruotsalainen, joo. Ja sitten 87-88 oli Seppo Ylönen. Kyllä, Suomen Seppohan sen jälkeen teki hyvinkin pitkän ansiokkaan valmennusuran junioreissa, eikö ollut? Kyllä, joo. Teillä on sitä yhteensä matkaa siinä, ja olisi mukava kuulla, minkälaisia vaiheita siinä oli semmoisia yhteisiä. Tietysti menestys tuli ja kyse oli KuPS A86 ryhmästäkin jossain vaiheessa, eikö ollut? Kyllä. Ja Jari on sitä ikäluokkaa myös. Joo, kyllä on. Joo. Haluatteko avata enemmän sitä aikaa? Kolmella herralla varmasti löytyy vaikka minkälaisia muistoja, ajatuksia ja mietteitä siitä. No, siitä ikäluokasta ainakin niin kuin, ja niistä 65, 66, 67, 68 syntyneitä pelaajia. Niitä pelaajia on tullut paljon, joilla KuPS on, ja monet muutkin suomalaiset liigajoukkueet tai silloin mestaruussarjan joukkueet on niin kuin porskuttanut eteenpäin, että silloin tuli niinku semmoisia pelaajia, jotka on mitaltäyttäviä niinku pääsarjatason pelaajia. Ja valitettavasti mä kuitenkin aika läheltä pystyn työntekijä seuraamaan koko ajan touhua, että tänä päivänä niitä niin sanotusti mitaltäyttäviä pelaajia, niin yllättävän vähän niitä vaan tulee. Tai jos niitä tulee, niin jostakin syystä niitä etäälle on sitten oikein käytetty hyväksi, että ne on vähän karannut muualle. Tämän päivän tuohon suuntaan noin pelaaja, että niitä hankitaan niin ulkomailta, niin se on vähän tietysti koko liiga osalta on vähän sellainen, että suuntaus on vähän siihen. Joo, ja se mua vähän harmittaa, kun se kuitenkin Suomessa juniorityötä tekee niin kaikki seurat melkein tavalla tai toisella. Jotkut tekee hyviä, jotkut erittäin hyviä, jotkut niitä mahtuu niitä huonosti tekeviäkin, mutta niitä ei niille suomalaisille pelaajille ei niitä pelipaikkaa, että haluta löytymään, kun ulkolaiset vie niitä paikkoja. Ja samoin tämmöinen suuntaus on vähän ollut ykkösessä ja kakkosessa myös. Ja niin kuin noitakin Kuopiossa, kun sitten tässä KuPSin pelaajapolkusysteemissä tämä Kuku on kakkosta, niin niiden pelejä viime kesänä kanssa katselin, niin vieras paikkakuntalaisia kun käy täällä, niin että niillä on lähemmäksi 10 ulkolaista pelaajaa. Se on kyllä todella harvista. Sääli, koska ne kakkonenkin olisi erinomainen porras näille just maasta ylikäisille menneille pelaajille, mitä pelitaitoja kehittää ja lähemmäksi sitä pääsarjatasoa saa sitä pelituntumaa, että sillä penkillä ei opi mitään. Pelaamaan pitäisi päästä. Kyllä. Ja KuPSista ehkä varmaan sen verran vielä, että siellä on varmaan semmoisia B- ja A-junnun ikäisiä ihan, että ne on vielä yli-ikäisiä. Että sitä vaihetta pelaajapolo, kun on niin kuin varmaan ilmiöntä ja näyttää hyvin paljon. Mitä ajatuksia Rainerille tulee tämmöistä vaiheesta, tästä asiasta? Joo, ihan samoja mietteitä kuin Apella on, että juniorityö on erittäin hyvää korkealla tasolla. Kyllä. Ja täällä nuorisomaajoukkueessa on KuPSin kavereita ollut jatkuvasti, mutta sitten kun tullaan edustusjoukkueen kynnykselle, niin silloin tahtoo olla semmoinen homma, että vierastyöläiset vie pelipaikat ja omat juniorit joutuu sitten hakemaan tilaa muualta. Joo. Että se on vahinko. Kyllä. Vähän pallaan peruuta taaksepäin, eli teillä oli silloin 86 ryhmän aikaan työ monta vuotta
yhdessä toimitte silloin ja Jari oli siihen aikaan pelaajana. Olisi hyvä kuulla, ketä muita aikakauteen kuuluvia pelaajia siihen aikaan oli. Että Jari nyt on tullut esille, mutta ja Harri Nyssönen eikö ollut tällä? Markku Raatikainen, joka on seuran toimitusjohtajanakin toiminut. Niin. Sitten Ari Niskanen, semmoisia pelaajia varmasti tuli joka. Niin sitten Junkun vanhempi poika Ari Jungman, Mika Grön, Janne Savolainen. Kyllä. Pelaajia, jotka on hyvinkin tuttu jo. Niin, Jyrki Rovio, Jarmo Lyytinen. Näköisiä pelaajia siellä on, jotka on sitten pelas uraansa jossakin muuallakin kuin täällä Kuopiossa. Juha Karvinen. Aivan, joka oli Mikkelissäkin ollut pelaaja. Ja joo. Ja Mikkelissä toimi on hyvin pitkä. Oli sitten, ja samoin. Timo Reinikainen 69 oli. Ja, siis näitä on näitä pelaajia paljon, jotka oli sitten kuitenkin muualla sitä uraansa niin kuin pelas pitempään kuin täällä. Näinpä. Erinäisten syytteen takia vielä lähti muualla sitä. Samoin sitten tuota tässä 87-88, niin nuorempi Nyyssönen, Kai Nyyssönen, Harri Ylönen, jotka molemmat pelas ammattilaisena ulkomailla sitten jo Suomen maajoukkueessa. Kyllä. Esiintyivät monta kertaa sitten. Kyllä. Tämmöisiä kavereita sieltä oli ja sama tahtoo olla vähän suunta nykyään, että nämä nuoret huiput sitten hakevat muualta jossain vaiheessa Suomesta pelipaikkoja. Tämän hetken kavereista on aika paljon siirtynyt nyt sitten muihin joukkueisiin. Näinpä. Ja sulla yksi kysymys oli täällä, että mitenkä savolaisuus näkyy. Kyllä, juurikin. Näkyy KuPSissa, niin jos ajattelee tätä vanhaa KuPSilaista systeemiä, jossa nautittiin, kikkailtiin lyhytsyöttöpeliä, niin sitä ei oikeastaan näy enää. Hyvin harvoin nyt se tahtoo olla vähän erilaista. Että minun mielestä savolaisuus ei hirveästi niin sillä tavalla näy sillä tavalla. Kyllä. Tästä yleisöstä vielä sitten, kun sitä kaivataan katsomua, mistä tietysti niitä euroja tuli siihen toimintaan, niin Kuopiolla on kuitenkin pitkät jalkapalloperinteet, mutta on myös pitkät semmoiset pinttymät, tai miksikä niitä nyt voisi sanoa, että ennen sitä oli mukava lähteä peliä kahtamassa siellä naapurin Pikkupetteri oli kentällä, nyt niitä ei ole niitä naapuripoikia siellä juoksemassa, niin vanhemmat ihmiset varsinkin, niin ne ei lähde kyllä niin katsomaan pelejä sen takia, kun siellä ei ole kettä, jonka tuntuisi. Näin se on, kyllä. Se varmaan semmoinen tärkeä side on niin kannattajien, katsojien kuin pelaajien välillä. Että se on semmoinen varsin hiljainenkin voi olla side, mutta hyvin näkyvä, mutta kumminkin. Että, se enemmän houkuttelee kuin joku tämmöinen, onko makkarata paljon tai jotakin muuta tämmöistä oheistoimintaa, kun siellä olisi niitä naapurin poikia. Näin, se on tärkeä aspekti on varmasti. Ihan kiinnostus kuulla vielä, Jari tietysti pelaajana oli silloin KuPSin aikaisin kutossa, niin mitenkä jotenkin kommentoisit vielä näitä kyseisiä herroja, vähän avasitko tässä aikaisemmin, niin minkälainen pelitapa ehkä näkyy heidän siinä ohjauksessa ja mitenkä se sinun silmin pelaajana siihen aikaan oli? Joo, minun mielestäni niin valmentajan kaksikko oli siihen aikaan vähän niin kuin aikansa edellä. Okay. Eli käytännössä harjoitteet, mitä silloin niin kuin tehtiin, niin niitä tänä päivänäkin toistetaan samanlaisia harjoitteita. Joo, ja yksi iso osa alue oli meillä aina lauantai-aamuisin talvisaikaan niin tämmöinen niin sanottu kehon hallintaharjoitus, eli tehtiin ihan voimisteluliikkeitä. Joo, kyllä. Mikä pitäisi niin kuin nostaa tänä päivänäkin vielä niin kuin enemmän esille. Telinevoimistelua, kyllä. Joo. Näkyy siinä Rannerin semmoinen vahva opettaja taustakin mahdollisesti siinä. Kyllä, siis se oli tämmöinen leikkinen nimi vielä, että tämmöinen ihminen voimistelussa vaikuttanut Suomessa kuin Simo Sappinen, ja ne oli niin kuin meidän mielestä Simo Sappisen muistokilpailut. Joo. Ja
Meillä oli 2 tunnin vuoro Minnakadin koululla ja sitä tunti käydettiin siihen. Sieltä kaikki mahdolliset niin kuin tämmöiset voimisteluvälineet ruohattiin, että ne oli lupaa käyttää niitä. Kaikki jänishypyt ja kaikennäköistä pukkihyppelyä, kaikennäköistä, mikä on vaan mahdollista. Ja se alakuuminen, sitä pikku jumina oli, no sitten ilmoitettiin, että se peli aika lyhennöi, tämä homma ei rupea kiinnostamaan, ei tarvinnut toista kertaa sanoa. Niin, molemmat asiat rupesi sujumaan erinomaisesti ja kyllä. Ne, silloin oli semmoisia pelaajia, jotka oli kasvultaan pitkiä ja niiden se kehonhallinta oli tietysti lihaksista oli vähän huono siihen kasvumittaan nähden. Ne hallitsi sen jälkeen, niin kuin sitä kun koko talvi tehtiin niitä, niin se kehonhallinta oli niin kuin erinomaista ja se on tänä päivänäkin. Kun ne on joudut harhaatamaan tässä, mä taklataan tönittää, niin sitä kehoa pitäisi hallita joka tilanteessa. Ja nyt kun katsoo noita, kun Kuperinkan tekeminen näkyy olevan toisen ihan ylitsepääsemättä asiaa. Niin se on, että sieltä koulumaailmasta kun on nämä tämmöiset liikuntatunnit häipynyt niin melkein minimiin. Aika minimi on, niin, sitten niitä ei ole. Ja sitten tästä vähän täällä kritisoija, että huonot harjoitusolosuhteet ja muuta kaikennäköistä tämmöistä, niin tämä aika esimerkiksi vuodesta tällä hetkellä olisi erinomaista aikaa käyttää näihin asioihin tekemisiin, koska se jalkapallo sisältää paljon muutakin kuin yksittäistä pallon potkimista ja sen kanssa tekemistä. Mä oheisharjoittajat ja kaikki niitä. Niin kivijalasta sinne kattoon päin sitten, että sitten kun on niin kunnollinen eikä lähdetä sitä katosta tekemään jotakin semmoista, että kun ei tainnut riitä tekemään ensin sitä tiettyjä asioita, niin tässä on niin pohja ensin semmoinen, niin, että millä voidaan vaatia tekemään ohjeiden mukaan. Näinpä, juurikin näin. Sitten jos lyhyesti jatkan vielä siitä, niin, niin tavallaan se puhui alussa sitä, että oli vaativia valmentajia, mutta se vaatimustapa, miten ne vaati, niin se oli minusta erinomainen. Että siellä ei tarvinnut käyttää ääntä, vaan se oli semmoista leikkimielistä keljuilua ja niin kuin vaadittiin sitä kautta ja niin kuin pyydettiin miettimään tilanteita niin kuin peliomaisesti. Että se ei ollut vaan, että me tehdään tiettyjä juttuja sen harjoitteen takia, vaan että kaikki siirrettiin tavallaan sinne peliin. Ja sitä kautta niin kuin opittiin ymmärtämään sitä peliä enemmän ja enemmän. Yksi sellainen asia, mikä niin kuin varmasti tuossa joukkueessa ajettiin sisälle heti alkukaudesta, niin on pelijälkeinen keskustelutapahtuma tavallaan. Et seuraavassa harjoituksessa istuttiin rinkiin, käytiin kyseinen peli läpi ja jokaisella oli siinä tilaisuudessa mahdollisuus sanoa toisten epäonnistumiset, omat epäonnistumiset, toisten hyvät puolet, omat hyvät puolet. Ja jos sitä lyhyesti kuvaa, miten se meni, niin ensimmäisen pelin jälkeen käytiin sitä, että missä epäonnistuttiin. Ja kun mentiin kohti kauden loppua, niin meillä oli vain ja ainoastaan positiivista kerrottavaa niin toisista ja itsestä. Eli siellä avointa sen joukkueen sisällä tapahtui vaan semmoinen toisia arvostavaa otetta, eikö vaan? Kyllä. Ja semmoista niin kuin toisten huomioimista. Kyllä. Joka on nykyaikaan äärimmäisen tärkeitä asiat. Ja valmentajan semmoisia selkeitä hyviä piirteitä, voisiko näin ajatella, että se pelaajakeskeisyys näkyy jo hyvin paljon siihen aikaan. Kyllä, ja siis se ei vähentänyt millään tavalla sitten näitä niin kuin pelitaktisia asioita tai kuntoasioita tai tälle, että totta kai ne oli niin kuin tärkeimmässä osassa, mutta niin kuin tämä on semmoista, mitä niin voisi tänä päivänä harrastaa niin vielä enemmän. Kyllä, juurikin näin. Se peli käytiin vielä tavallaan läpi siinä ja sitten se, niinku, se jäi periaatteessa siihen, että sieltä otettiin jotakin, jota todettiin, että se tämä vaatii niinku ekstraa tekemistä, niin sitä jatkettiin ja se kuitenkin se tavallaan se itse peli jätettiin siihen ja mentiin niinku nokka eteenpäin ja opeteltiin taas niitä asioita lisää. Eli hei, vielä palaan KuPSin A86, niin minkä ikäisiä poikia ne oli siinä vaiheessa, kun te olitte yhdessä? Ne oli vanhemmat, oli 19 vanhoja. Joo, kyllä. Eli siellä PA juniorivaiheessa. Siitä, siitä ikäluokasta silloin Haidas valmenti täällä edustusjoukkuetta niin siellä vaiheessa. Silloin niin siitä aika monta pelaajaa oli semmoista, jotka kävi pelaamassa jo. Ne saattoi pelata A-peliin ja lauantaina niin saattoi sunnuntaina pelata mestaruussarjaa sitten. Elikkä, samat pelaajat. Kyllä, eli Pokuslav Harjas, puolueiden valmentaja, joka toimi 3 vuotta, kun oli näin KuPSin siihen aikaan. Silloin sai pelata 3 yli-ikäistä sarjassa, mutta sitä ei enää ole.
se on poistanut. Meidätkin oli sitten yli-ikäisiä, oli tuota mukana. Joo. Se joka ottelussa aina mitä saatiin sieltä edustusjoukkueen ringistä mukaan. Se joo, kyllä. Siellä. Elikkä siihen aikaan se pelaajapolku tietyllä tavalla näkyy hyvin vahvasti. No, että se, mitä niin kuin sanotaan, että ei niin koskaan sanoa, että mitä pelaajapula on ollut. Että niin. Ei niin kuin surkutettu peräänkään, että joku pelaaja sanottiin, että se menee sinne, niin se meni. Ja niin. Se antoi mahdollisuuden jollekin seuraavalle pelaajille. Ja siihen luotettiin ihan yhtä paljon siihenkin pelaajaan, joka sinne kentälle meni. Ja kaikki joukkueet, niin kuin kaverit luotti kanssa siihen, että se kyllä selviää sitä tehtävästä, mikä sille annettiin. Ei se ei ollut mikään katastrofi, että joku vietiin pois. Joo. Mitenkä luodatte sitten Joria? Työvalmentajat, te olette tietysti nähnyt, millä pelipaikalla Jori pelasi siihen aikaan. Niin muutamilla sanoilla tai miettii, niin nyt voisi olla avoin hyvä mahdollisuus kertoa, minkälainen kaveri oli pelaajana ja ihmisenä ja nuorena ja tällä tavalla. Niin olisi herkullista kuulla tämmöinenkin puoli, että täällä jokerikorttina. Ihmisenä tietysti niin suhteet on säädynyt tähän päivään asti, niin kuin on säädynyt kaikkien muidenkin kanssa, ja ne on hyvät ja lämpöiset sillä tavalla. Ja ne muistaa kyllä haata asti varmasti nämä jutut, mutta sitten sanotaan, että pelaajilla, niin jos nyt tälleen se kestää sen kuitenkin, että niin. Mikä maailman taitavi on ollut, mutta myös niin kuin siinä, että se oli kyllä peräantamaton pelaaja, että se kyllä se oman postinsa tonttinsa hoiti, se mikä sille oli niin kuin, ja sanotaan, että kyllä niin kuin Senaajan pelaat kuitenkin teki myös enemmän, mitä niitä periaatteessa vaadittiin, koska kyllä ne peli vei tavallaan sinne mennessä ja ne osas niin kuin ennakoida tämmöisiä omia mahdollisuuksia, että mulla on mahdollisuus mennä tuonne tai nousta tuonne tai ne käytti kyllä niin hyvin niitä hyväkseen, niitä tämmöisiä tavallaan ei heitä kahlittu oikein, vaikka meillä oli tietty pelitapa ja ne osas sen pelitavaa, mitä me tarkoitettiin milläkin, mutta siellä kuitenkin oli vapauksia tehdä omia ratkaisuja ja käyttää hyväkseen niitä silloin, kun on saava. Mutta se edellytti sitä, että joku niin kuin tavallaan paikkasi sen postia tai se sitten itse piti huolehtia, että joku jää paikkaamaan, että se kuitenkin se kokonaisuus ei kärsinyt siitä, mutta ei niitä niin kuin kaalittu mihinkään tekemisissä. Kyllä. Se varmaan semmoinen savolainen viekkaus näkyy siinä tavalla, että oveilluus tai sillä tavalla, että voisiko kuvastaa sekin osaltaan, että minkälaisia Rainerilla olisi Jarista kertoa? No joo, kyllä oli helppo valmennettava, ei hirveästi pullikoidu vastaan minkäännäköisessä tilanteessa. Joukkueen pelaaja. Niin, teki sen minkä rahkeet antoi varaan. Varaan ihan täysillä. Ei muuta kuin hyvää sanottavaa siinä mielessä. Kyllä. Mitä Jari haluaisit vielä kertoa näille herroille näistä sanoista tai mietteistä, että onko tässä semmoista? No joo, suunnilleen sieltä tulee se, mikä kuva itselläkin niin itsestäni on pelaajana. Siis jos puhutaan niin kuin tavallaan valmentajien arvostuksesta tai tämmöisestä, niin kyllähän niin kuin Ape tuossa avasi äsken, niin kyllähän se arvostus on suuri niin kuin pelaajan puolelta valmentajia kohtaan. Autoriteetti. Sillä tavalla tämä joukkue, jos mietitään tätä A86 niin kuin joukkueena, niin kyllä se varmaan nyt kertoo aika paljon, että meillä on nyt niin sanottu 30-vuotispäivä tässä tänä Peijaisessa, että joukkue kasaantuu tänne pelaamaan ja vuosittain ollaan Peijaisessa pelattu, mutta tänne asti on niin kuin kantanut tämä joukkue yhdessä olla. Kyllä. Eli nämä Peijaista on 90-luvun alkupuolta eikö ollut? Ja 92. Oletteko ollut ihan alusta alkaen sitten? 92 alkoi ja, okay. Ja siinä alkuvuosina niin Kupsi A oli aika pinnalla. 4 ensimmäistä vuotta vietiin mestaruus. 4 ensimmäistä vuotta? Kilpasarjassa siihen aikaan, joo. Kyllä. Sen jälkeen nyt sitten on ikämiehissä yksi mestaruus vuodelta 2012. 2012, joo. Joka vuosi ollaan osallistuttu. Eli taitaa olla ainoita joukkueita, joka on kaikkiin turnauksiin osallistunut. Joo, kyllä. Välillä on nimi vähän vaihtunut sponsorin mukaan, mutta ollaan aina palattu takaisin tähän A86. Kyllä, KuPS A86. Joo. Tässä aikaisemmassa pätkässä olikin tässä
että sinunkin sitä aikaa kupsi aikasi kutossa ja tällä tavalla, mutta ihan kiinnostaa vähän sinne alkumetreille mennä, eli milloin se tavallaan se alkukipinä tai jalkapallo yleensä löytyy? Kipinä jalkapallo löytyy tuolta 70-luvun alusta. Asuttiin Saarijärven kaupungin osassa ja niissä taloissa, tai siinä oli kolme vierekkäistä taloa ja missä taloissa asuu A86 valmentaja Rainer Jungman esimerkiksi. Ja, tässä vieressä oleva herra. Ja Olli Rissanen, Matti Eskelinen. Okay. Et siinä muutama nimi. Rakettiparvia. Joo, Rakettiparvianen oli kans siellä. Mikä Rakettiparvianen oli tämä Pekka Parvianen? Ei. Jouko Parvianen. Mä sotkin vähän näitä nimiä vähän tässä. Joo. Eli sieltä se kiinnostus jalkapalloon niin kuin syntyi. Ja vuonna 74 menin ensimmäisen kerran niin kuin kaupunginosan joukkueeseen Karhut. Karhut oli silloin Saarijärvellä. Okei, okay, joo. Ja sieltä pikkuhiljaa sitten junioreihin valittiin, e-junioreihin, ja sitä kautta sitten se polku lähti menemään. Ja ensimmäisen kerran niin kuin SM-turnauksessa oltiin D-junioreissa, milloin Raineri oli just valmentajana, kyseisen joukkueen valmentajana, ja siellä voitettiin pronssi. Vaasassa pronssia, ja siitä se polku meni sitten eteenpäin koko ajan juniorijoukkueessa, ja sitten sit kupsi ura päättyi siihen A86 mestaruuteen, ja sen jälkeen siirryin sitten Kingsiin pelaamaan, että omat taidot erittyy edusjoukkueeseen, mutta Kingsiin kolmoseen ja Kingsiin nostettiin sitten kakkoseen ja anteeksi, oliko se Kingsi siihen aikaan se tavallaan kupsi varmi joukkue? Se ei varsinaisesti siinä ollut, mikä, se oli erillinen joukkue, mutta se... Minähän valmensin sitä siihen. Niin kyllä, kyllä. Mutta myöhemminhän siitä tuli sitten tavallaan se farmi joukkue. Joo, kyllä. Mutta aika paljon näitä kupsin junioreita siirtyi Kingsiin pelaamaan siellä. Niinpä. Ja sitten 94 muutin Helsinkiin työn perässä ja silloin menin Norssiin pelaamaan. Ja silloin kun Norssi ja Johanneksen Dynamo yhdistyi, eli Norssi nousi kakkoseen ja Johanneksen Dynamo oli kolmossa, ne yhdistyi ja siitä tuli sitten FC Atlantis ja se siinä porukassa en enää pelannut ja sen jälkeen pelasin FC Espoossa ja siellä pelasin viimeiset pelit. Joo. Minkä ikäisenä loppui siihen vaiheessa sun se jalkapallon ura siinä? 96 FC Espoossa loppui. Elikkä minkä ikäisenä on? Mitä minä sillä oli? 29 vuotta, joo. Tietyllä tavalla varsin nuorena, mutta työelämän haasteet rupesi viemään eteenpäin ja johonkin muuhun oli keskittävä siihen aikaan. Että, kyllä. Joo, kyllä. Mutta siitä on suurin niin kuin löytynyt uudemman kerran sitten jossain vaiheessa tähän kupsiin ja olet toiminut hyvin aktiivisesti monia vuosia tässä juniorikupsin puolella. Ja... Joo, siis suhde kupsihan ei ole katkenut niin, koskaan. Ja, että... ja kupsin kanssa yhteistyötä hyvin paljonkin tehnyt. Että... Joo, suhde kupsi ei ole katkenut koskaan, että tietysti pääkaupunkiseudulla niin kävin katsoa kupsin pelit ja seurasi kupsin toimintaa ja junioritoimintaa sen ajan, kun siellä 11 vuotta oli ja sitten 2005 palasin Kuopioon ja sitten tietysti oli tuossa sporttijana yrittäjänä ja silloin oli tavallaan sitten niin kuin sitä kautta suhde kupsiin ja siirryin sitten myös valmennustehtäviin ja sitten olin tuossa välissä puolitoista vuotta seuran puheenjohtajana ja nyt toimin sitten niin kuin seuran toiminnanjohtajana. Joo, eli KUPS ry toiminnanjohtaja. Joo. Tai juniorikupsin puolella. Juniorikupsin toiminnanjohtajana ja tulevan ry:kin. Joo, aivan totta. Tässä yhdistymisvaiheet rupeaa just niveltymään sitä aikaa. Kyllä. Joo, kyllä. Kannattajille sanoisin tietysti sen, että seuraa pitää kannustaa myöskin huonoina aikoina, eikä vaan silloin, kun peli kulkee, niin sieltä se voima lähtee. Kyllä, juurikin näin. Näin miettii. Joo, televisiosta sitä on mukava tietysti katsoa sitä peliä, mutta kyllä se vaan siellä paikan päällä parasta A-luokkaa on, mitä se niinku, siellä näkee niinku kaiken kokonaisuuden ja tunnelman ja kaiken muunkin. Joo, eli Savon Sanomat Areenalla ja siellähän pelaa KUPSi, Kuopio Futis ja KUPSi A- ja B-juniorit ja myös nuorempien juniorit. Ja ympäri kaupunkia aina näkyy näissä hyvin hoidetussa Kuopion kaupungin nurmikentille ja tekonurmilla.
Käyttekö muuten vielä kahtamassa pelejä vielä? Ihan tämmönen välispiikkaus tähän loppuun. No, sanon, että minä kuitenkin sen työn takia siinä tullaan katsottua sen verran peliä, että kyllä minä niin vapaa-päät kova ollaan sitten jossakin muun valmista jalkapallokentällä, no, että niitä ei kovin hirveästi mulla ole, että minä menekin joka toisen viikolla muun teen töitä. Niin no niin, niinpä. Niitä tulee siinä niitä pelejä ihan kyllä yllinkyllin. No varmasti kauden aikaa. On se mittari täynnä menekin niin siinä työn takia. Näinpä juuri. Joskus näinpä jotakin muutenkin aina kaipaisin elämään sitten. Joo, sisältöön. Kyllä, juurikin näin. Entäs Raineri? No kyllä minä käyn en kuitenkaan kaikkia pelejä läheskään ja aika paljon sitten junnarin puolen pelejä käy. Kyllä, eli APT ja vielä nuorempia. Nuorempia. Juuri kyllä. Siellä näkee niistä upeita hetkiä. Pojan poika pelaa niissä nuorissa ja joo, niitä pelejä käy katsomassa ja kuljen myöskin turnauksissa heidän mukanaan. Mm. Aika hienoa. Tärkeitä asioita on siellä ja huoltojoukossa ja ollut mukana siellä taustalla ja näin pohjalta. Mitäs Jari? Jari tietysti työn puolestakin aika paljon on tiivisti. No joo, toiminnassa mukana. Totta kai työn puolesta kutsin toiminnassa mukana ja kaikki pelit käyn kahtoon, jos on paikkakunnalla puhutaan edusjoukkuista, mutta aika paljon kierrän nyt ympäri Suomea 02 edusjoukkuen mukaan, että toki ne viikonloput on sitten siellä menossa, että muuten pyrin olemaan kyllä kentän reunalla. Mutta Kupsin kannattajille ihmisille, Kupsia seuraaville ihmisille terveisiä. Joo, siis ehdottomasti käykää katsomassa AP-pelejä, ne on huippupelejä kanssa, samaten reservijoukkueen Kufun pelejä. Siellä on lahjakkaita nuoria pelaamassa ja tietysti edusjoukkue ja tuleva kausi näyttää taas jälleen kerran hyvältä, että et ei muuta kuin kausikorttia ostamaan. No niin, kiitoksia teille herrat, hyvät herrat ja menestystä Kups aikaisin, kun tuossa oli täällä jalkapallon peijaissa ja kiitoksia haastavasta. Kups, Laakasen nautitaan, tiimi kiittää teitä. Kiitoksia. Kiitos.